Mun nimi on Anna-Roosa Eerikäinen. Mä opiskelen pääaineena digitaalista kulttuuria täällä Turun yliopistossa. Mun gradun tutkimuksen aihe on sosiaalisen median käytöstä johtuva ylikuormitus 18–28-vuotiaiden suomalaisten nuorten keskuudessa. Mä valitsin tämän aiheen, koska silloin kun mä tein mun kandi keskittyi siihen, miten sosiaalinen media manipuloi käyttäjiään siihen, että me mennään sinne takaisin katsomaan, kuinka paljon meillä on tykkäjiä, seuraajia, kommentteja. Ja sitten jos siellä ei ole se määrä, mitä me oletetaan, niin sitten me mietitään, että onko meissä joku vika. Ja tämän kandia työstäessä mä törmäsin tämmöiseen artikkeliin, se artikkeli keskittyy kertomaan tämmöisestä vaikuttajasta nimeltä Essena O'Neill, ja hän lopetti Instagramin käytön, koska hän oli niin kuin syvällä sisällä siinä, että hän piti koko aika miettiä, että miten hän on siellä tarpeeksi esillä ja pärjääkö hän siellä, ja se niin kuin uuvutti hänet. Ja mun mielestä se oli tosi mielenkiintoista, että miten sosiaalisen median käyttö voi niin sanotusti ottaa vallan ihmisestä. Ja mä tiesin silloin, että jos mä joskus lähden tekemään maisterin tutkintoa, niin mä haluaisin tutkia tätä lisää. Joten nyt on sitten siihen digitaalisen kulttuurin puolella mahdollisuus, ja nyt sitten aloin tutkimaan tätä, että miten tämmöinen sosiaalisen median liikakäyttö tai ylipäätään käyttäminen niin aiheuttaa ylikuormitusta. Mun tutkimusmenetelmäni on laadullinen tutkimusmenetelmä, eli se vastaa kysymyksiin, että miten ja miksi joku asia vaikuttaa tiettyyn ihmiseen. Ja tähän mun tutkimukseen liittyi tämmöinen online-kysely, jonka mä sitten jaoin sekä sosiaalisessa mediassa että sitten sähköpostien kautta. Ja tämän mun gradun tutkimuskyselyn tarkoituksena oli selvittää, että onko näillä osallistujilla esiintynyt tämmöistä sosiaalisen median käytöstä johtuvaa ylikuormitusta. Ja ylikuormitus esiintyy tämmöisinä, kuten esimerkiksi se, että sulla on keskittymisvaikeuksia, sulla on tietty tarve koko ajan tsekata sun puhelinta, että onko siinä tullut lisää ilmoituksia, onko siinä tullut viestejä. Se haittaa tämmöistä niin kasvokkain vuorovaikutusta. Se, niin kuin, jos sä oot kännykällä, esimerkiksi niin monihan maksaa nykyään niin laskutkin kännykässä, niin että jos siinä tulee joku ilmoitus, niin sitten se on hei, nyt se keskeytyy, ja sitten sä oot ihan turhautunut. Ja sitten se, että niin kuin, semmoinen, että sä et niin kuin pysty olemaan poissa sieltä, mutta sitten samaan aikaan sä haluaisit olla läsnä siellä niiden ihmisten kanssa, mutta sit sä et jaksa, koska sä et niin kuin jaksa olla koko aika tavoitettavissa. Ja lisäksi tämä tutkimuskysely selvitettiin, että onko näistä osallistujista, ketä on kärsinyt tästä mahdollisesta ylikuormituksesta, niin kuinka moni heistä on pitänyt niin kuin tauon sosiaalisesta mediasta, ja ovatko he mahdollisesti niin kuin poistanut kokonaan jonkun sovelluksen vai vaan niin kuin sit laittaneet sen hetkeksi niin kuin pois käytöstä. Ja tämän lisäksi tarkoituksena oli myöskin kartoittaa syitä, miksi nuori poistuu sosiaalisesta mediasta hetkeksi tai sitten kokonaan. Ja sitten yksi kanssa näistä sosiaalisen median ylikuormituksen näistä niin sanotusti oireista, vaikka ne ole oireita, mutta niin se, että kun me ollaan sosiaalisessa mediassa ja sinne luodaan sisältöä ja sitä sisältöä scrollataan, niin aika usein nuoret on törmännyt tämmöiseen, että toisen tämmöinen niin kuin täydellinen elämä vaikuttaa paremmalta kuin sun, ja sit sä haluat poistua sieltä, koska sit sulla on semmoinen olo, että mä en saa niin kuin mitään aikaiseksi elämälläni, ja kaikkien muiden elämä vaikuttaa paljon paremmalta kuin sun sen sisällön perusteella. Tämä tutkimuskysely kesti vajaan kuukauden. Mä julkaisin sen kyselyn kesäkuun alussa, ja mä sain sen kyselyn loppuun 30 vastauksen kerran heinäkuun alussa tänä vuonna. Ja tähän kyselyyn vastasi 19–28-vuotiaita oli se ikähaarukka, ja yleisemmät vastaukset oli,
että on pitänyt tauon sosiaalisesta mediasta. Osa oli myöskin poistanut joitain sovelluksia ihan kokonaan käytössä, että ei ole ottanut niitä edes käyttöön uudestaan. Ja tosi moni oli kokenut, että sosiaalisesta mediasta tämä tauon pitäminen, joko se oli useimmilla se oli niin kuin päivä ja sitten toisiksi suurin määrä vastaajia oli vastannut 2-3 päivää. Ja se, mikä on mielenkiintoista, on se, että kun sitä taukoa oli pidetty sosiaalisesta mediasta, niin joko nämä ihmiset oli tehnyt jotain ihan arkipäiväisiä asioita, vaikka käynyt lenkillä tai leiponut tai viettänyt aikaa kavereiden kanssa sillä, että me vietetään niin paljon aikaa sosiaalisessa mediassa, mutta sitten me ollaan niinku yllättyneitä, että kun me jätetään se sosiaalinen media tauolle, niin meillä on niin paljon aikaa tehdä arkipäiväisiä asioita. Mutta sitten myöskin, vaikka nämä ihmiset on sanonut, että okei, pidetään tauko sosiaalisesta mediasta, niin vastausten perusteella yli puolet, ketä oli pitänyt tauon sosiaalisesta mediasta, ei ollut pystynyt kuitenkaan olemaan kokonaan pois sieltä. Ja toinen, mitä mä panin merkille, mikä oli mun mielestä tosi mielenkiintoista, oli se, että tosi monella se niin kuin turhautuneisuuden tunne siitä, että sä tuut pitkän päivän jälkeen kotiin ja sulla on vaikka työpuhelin ja oma puhelin erikseen ja sä oot varannut sitä työpuhelinta koko päivän ja siellä on niin järjetön määrä viestejä, mutta niin on myöskin sun niin kuin omassa puhelimessa, koska sä et ole viettänyt siinä paljon mitään tai sit sä et ole vaihtanut vastaa sille viesteihin. Ja sit kun sä pääset kotiin, niin sä törmäät tällaiseen niin sanotusti ongelmaan, että sä et jaksakaan mennä sinne sun kännykälle vastaamaan niihin kaikkiin viesteihin, mutta sä haluut, koska jos et sä vastaa niihin, niin sit sulla on semmoinen olo, että no sit mä en sosiaalisoidu mun kavereitten kanssa. Eli se on tämmöinen niinku, sä haluaisit olla läsnä, mutta sulla ei kerta kaikkiaan vaan niinku riitä energia siihen. Ja tää on niinku semmoinen, mistä mä olin niinku yllättynyt, että mä niinku tavallaan omasta mä olin myöskin itse aikoinaan pitänyt sosiaalisesta mediasta tauon ja mä huomasin, että se vaikutti muhun positiivisesti, että mä olin vähemmän niinku kännykällä ja keskityin siihen niinku tähän fyysiseen maailmaan enemmän. Mutta se, että mun mielestä se on jotenkin suorastaan pelottavaa, että viestintävälineet, mitkä on luotu siihen sitä varten, että me pystyttäisiin paikasta tai ajasta huolimatta olemaan yhteydessä toisiimme, niin se on ottanut meistä semmoisen vallan, että nyt me tehdään siellä periaatteessa kaikkea muuta. Siellä on ihan jäätävät määrät sisältöä ja sitten meillä ei riitä enää energiaa mihinkään muuhun. Ja mitäs muuta? Ja se onkin sitten se on niinku mielenkiintoista, että mikä olisi sitten se, miten sitä saataisiin opetettua nuorille ja tuleville niin kuin sukupolville, että vaikka meillä on nämä viestintään tarkoitetut välineet ja sovellukset, niin me pystytään olemaan yhteydessä toisiimme tosi helposti, niin se ei menisi siihen, että se vie meidän energiaa, se vaikuttaa meidän keskittymiseen ja muistiin, ja sitten meillä ei jää enää energiaa mihinkään muuhun. Niin vaikka tämä on ollut siis monta vuotta tämä ongelma, niin tuntuu vaan, että se yleistyy ja siis se on tosi tärkeä aihe. Et sen takia mielenkiintoista katsoa, että mitä täällä sitten tapahtuu niin kuin tulevaisuudessa, että löytyykö, että näitähän on näitä eri näitä teorioita, että miten sä voit niin kuin vähentää somen käyttöä tai niin kuin pistää puhelimen pois tietyksi aikaa päivällä ja tehdä muita asioita, mutta tuntuu niin kuin, etenkin näiden niin kuin vastauksien perusteella niin tuntuu, että se on niin tärkeä olla siellä somessa, on niin tärkeä olla läsnä, että se on niin kuin miltei niin kuin mahdotonta olla pois sieltä. Että se on tosi mielenkiintoista ja niin kuin surullista samaan aikaan, mutta tärkeä aihe. Ja suurin muutos, mitä näillä kyselyn vastaajilla oli siihen, että kun he piti sometauon, oli se, että he nukkuu paremmin, he voi paremmin. Heille koko ajan semmoinen olo, että he missais jotain ja heillä on parempi keskittymiskyky ja sitten mikä oli mun mielestä aika siis jotenkin itsestäänselvää, mutta samaan aikaan tosi huolestuttavaa, eli se, että sulla on aikaa enemmän itselle. Me voitaisiin tehdä ihan mitä vaan niin kuin joka päivä, mutta se, että me vietetään niin paljon aikaa somessa, niin se ottaa kaiken sen muun ajan pois, että
vähän niin kuin unohdetaan tämä muu maailma. Luulisin, että se on itsestään selvää, että sä saat itse päättää, mitä sä teet päivän aikana. Mutta se, että me vietetään se tuolla somessa ja sitten se vaikuttaa meihin sillä tavalla, että se vaikuttaa meidän nukkumiseen ja vuorovaikutukseen ja kommunikointiin, niin mun mielestä on tosi rohkeaa, että ihmiset pystyy ottamaan sen tauon sosiaalisesta mediasta. Tiedän itse, että se ei ole helppoa, koska mä oon itse kokeillut sitä, mutta mun mielestä olisi hieno nähdä, että miten eri ikäluokissa esimerkiksi, niin kuin, mitä tapahtuisi, jos eri ikäluokat ottaisi sometauon ja miten he siihen sitten niin suhtautuisi. Mulla on siis, gradu ei ole vielä niin kuin täysin valmis, mutta noitten ainakin tämänhetkisten tutkimustulosten perusteella niin mun mielestä on tosi tärkeä aihe, mitä voisi vieläkin tutkia ja olisi tosi mielenkiintoista nähdä, että pystytäänkö tulevaisuudessa esimerkiksi opettaa nuorille vaikka niin kuin jo koulussa, koska siellä on pädit sun muut, niin että onko jotain tämmöisiä keinoja, miten heidän keskittymiskykyyn voidaan vaikuttaa paremmin ja miten heidän vuorovaikutukseen voi niin kuin vaikuttaa paremmin. Että se ei olisi aina sitä, että ollaan ruutua selaamassa ja sitten katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Ja sitten mun mielestä niin kuin meidän, jotka me tiedostetaan, että meillä on tämmöinen ylikuormitus somesta tai että me tiedostetaan se, että me ollaan riippuvaisia siitä, niin meidän olisi hyvä puhua siitä, kertoa, niin kuin, että kertoo muille, että hei, että vaikka vietetään vähemmän aikaa somessa ja ollaan niin kuin läsnä tässä, koska semmoista kaikki edesauttaa meitä siihen, että sit ihmiset niin kuin tajuisivat sen, että se joo, siellä tapahtuu kaikkea, mutta myöskin se, mitä meillä on tässä niin kuin kasvatusta, niin tämä on myöskin tosi tärkeää.